sera vencido! No niin, jätkät, minkälaisessa vireessä nyt sitä ollaan? Todella hyvässä vireessä. Henkinen yliote. Tossa on Toni sulle tommosia, jos tarvii. Ainakin kannattaa, näyttää olevan tällä hetkellä. Tariseeko sun käsi? Ehkä mitään tärise. Ei pelota yhtään. Kuitenkin viikinkin on ehkä 2 kertaa painavempi. Se kysyi sulta. Joo, et sehän tyy tässä onkin. Mä ajattelin, että mä pääsen sut suht helposti tänään. Et sä varmaan tänään vielä heräät, mutta sä loukkasit mun vaimoa, niin mä lyön kuule sua niin lujaa työ, että tukka lähtee päästä. Niin siis oli totta kai mun taktiikka. Sä vedät sen ohi vaan se sun lyönnin ja sit pieni puhallus perä. Niin, pysykää siis kanavalla tänään vielä Tonin ja Ollin välinen matsi. Nyt mennään kuitenkin katsomaan haastattelua Coldplaysta, joka julkaisi debyyttialbuminsa viime lokakuussa. Coldplay. Niin, täällä Helsingin Mannerheimin tiellä valmistaudutaan tiukkaan raivokkaaseen taistoon ja taisteluareenalla nähdään kohta tietenkin Toni Viikinki Halme sekä Olli Vanupuikko Oikarinen. Nyt olisi kuitenkin aika kysyä yleisöltä mielipidettä, että kumpi näistä miehistä on oikeasti miehekkäämpiä voittaa matsin. Jos olette sitä mieltä, että Olli Oikarinen voittaa matsin, niin antakaa raikuvat huudot nyt. Matsin jälkeen. Joo, aika hyvä. Entä sitten Toni Viikinki Halme? Unohtakaa se jätkä, täällä on CD-tä. Olli hävyttömästi lahjoja, mutta Ollillahan se kyllä hyvä puoli, että se on niin laihat, se on niin vaikea osua. Niin, Olli kyllä käyttää nyt vähän vilppikonsteja tai mikä siinä, jos haluaa vähän säälipisteitä. Olli on liikaa estrogeenia kropassa, sen takia se joutuu lahjoa yleisöön. Aivan, hei, matsi tulee tänään myöhemmin. Sä oot julkaissut uuden levyn. Siinä on muun muassa coverannut Nylon Beatia. Mitä Nylon Beatin tytöt tykkää tästä? En ole kysynyt, mutta luvan sain. Niin että, sehän oikeastaan on vanha sinkku tuosta jo vielä talven ajolta. Että se on nyt vaan tässä pitkäsotossa mukana. Että olisi tuossa jo puoli vuotta pyörinyt vissiin ja 5000 kopita tai levyä myyty. Että sekin tuli kultaa, mutta en mä kehtänyt hakea siitä. Tykkäätkö Nylon Beatin musiikista? En mä sitä vihaakaan. Kyllä mä sitä syytyn tai muutaman kerran kuullut radiossa. Koska radiossa tulee Nylon Beat, niin en mä pap radio kiinni. Sanotaan näin. Nyt kuunnellaan syytöntä. Thank you.